Pelastusrukous lapsille. Hei ystävät, opimme rukouksesta, joka lähentää meitä Jeesukseen. Rukous alkaa tunnustamalla, että olemme kaikki syntisiä. Se on normaalia. Sitten uskomme, että Jeesus kuoli meidän puolestamme ristillä, jotta voimme pelastua. Anteeksianto Jeesukselta syntiemme puolesta. Erityinen hetki tämä on. Avaamme sydämemme Jeesukselle, päästämme hänet sisään ja annamme hänen täyttää elämämme rakkaudella. Otamme Jeesuksen vastaan Herrana ja vapahtajana. Se on iso päätös. Jeesus on antanut anteeksi syntimme ja lahjoittanut meille ikuisen elämän. Kiitetään yhdessä. Ilo ja toivo ovat hetken ytimessä. Yhdistämme pelastusrukouksella Jeesuksen ystävinä. Kuinka kaunista! Muistakaa ystävät, voimme puhua Jeesukselle milloin tahansa. Hän kuuntelee meitä. Rukous on kuin avain, joka avaa oven erityiseen ystävyyteen hänen kanssaan. Jeesukseen kääntyminen ja hänen kanssaan puhuminen perustuu luottamukseen. Tiivistämme rukouksen ystävien kanssa ja keskustelemme Jeesuksesta. Voimme oppia lisää hänestä Raamatun tarinoiden ja kertomusten kautta. Jeesuksen rakkauden ja hyvyyden tunteminen ei ole koskaan liian aikaista. Olemme kaikki osa tätä kaunista pelastustarinaa. Kun hyväksymme Jeesuksen, tulemme osaksi suurta perhettä. Ystävällisyys ja toistemme välittäminen ovat tärkeitä, kuten hän tekee meille. Pelastusrukous on kaunis lahja täynnä toivoa ja valoa. Älä siis unohda rukoilla ja avata sydämesi Jeesukselle joka päivä. Pelastusrukous on upean seikkailun alku Jeesuksen kanssa. Rakkautemme häntä kohtaan ilmenee monin tavoin, myös taiteessa. Jeesuksesta laulaminen ja hyvien uutisten jakaminen on iloa. Ystävinä jaamme oppimamme ja kasvamme yhdessä Jeesuksen rakkaudessa. Uskovien yhteisö on paikka, jossa voimme tukea toisiamme. Muista, että Jeesus on aina kanssamme. Emme ole koskaan yksin. Elämä Jeesuksen kanssa on jännittävä seikkailu, täynnä iloa ja hauskuutta. Voimme aina puhua hänelle, milloin ja missä tahansa. Joten kun olet valmis, älä unohda, että Jeesus rakastaa ja välittää sinusta aina. Kiitos, että olet kanssamme tänään. Nähdään pian, ystävät. Näkemisiin. Pelastuksen rukous. Tiedän, että olen syntinen Jeesus. Uskon, että kuolit minun puolestani ristillä, jotta voisin pelastua. Tänä hetkenä pyydän, että anteeksi kaikki syntini. Avaan sydämeni sinulle. Tule sydämeeni, Jeesus. Otan sinut vastaan Herrana ja vapahtajana. Kiitos Jeesus, että annoit anteeksi syntini ja lahjoitit iankaikkisen elämän. Aamen Jeesuksen nimessä. Raamatun tarinat, opetukset ja Jeesuksen vertaukset, tule ja kuule Jeesuksen puhetta osoitteessa spokenwordsofjesus.com.